No niin, hyvää iltaa kaikille katsojille, ja täällä ollaan taas. Nimittäin kesäauto jatkuu, tai no ei kesäauto, vaan nyt komento takas. On syksyauto. Ja se ei vedy on niinku samassa kohtaa, mihin viimeksi jäätiin totta kai. Eli ollaan umpikujassa tavallaan. Ja tässä on tapahtunut sen verran... No, vähän on tapahtunut muutoksia. Mitä mulla on, mulla on päivä vai kaksi taukoa tästä pelistä nyt? Niin, papa nyt on ollut pari päivää taukoa vissiin. Nyt on niinku tässä niinku nauhoittamassa uudestaan, niin... On niinku tapahtunut vaikka mitä, mutta ei oikeastaan tapahtunut kuitenkaan mitään. Niin mulle kuitenkin tuo... Mä pyysin katsoja laittoi mulle se... Hirvi... Ei hirvi, vaan mikä se nyt on, se Pemari automodi. Eli kiitos katsojalle siitä. Laittoihan se oikea modi, ei ollut mikään viruslinkki. Mutta kun mä en tiedä, miten mä sen asennan sen modiin. Niin siinä on se ongelma, että se... Ei ollutkaan semmoinen tekstuurimodi, mitä mä ajattelin. Mutta tietääks mä asensin sitä niinku tavallaan oikein, että se tuli se Summerkar datatiedostoon tuli sinne. Korvas niinku Satsuman tiedosta ja korvas sieltä ja sun muuta. Ja mä pääsin niin pitkälle päästämään niinku... Peli avaa niinku aloitusruutuun pelissä, kun avaatte pelin tulee se musiikki ja saa auto pyörii. Ja mikä Satsuman normaalisti se muuttuu Pemariksiin. Ja mä ajattelin, että jes, nyt toimii. Että nyt toimii modi ja kaikki on kunnossa. Mutta sitten tulee peliin, niin tämä Satsuma edelleen tällä pihalla. Tässä niinku tämä ruho. Se niinku ei muuttunut Pemariksi tämä. Ja vaikka se niinku se ladossa on, mutta se ei ole ladossa mitään. Niinku, sehän korvaa tämän Satsuma. Niinku se. Niinku mä käsitsin, että se korvaa Satsuma, ja sit se... Oliko se joku save, mikä pitää sitä erikseen, missä on ladossa se? Oliko se tälleen? Ja sitten se on tavallaan tämmösen Pemarin latoon löytö. Mutta se pihassa katon, niin se... Mä Satsuman niinku Satsuman, että se oli jotain niinku mustaa, oli jotain näkymättömiä kohtia vaan oli tullut tähän. Et se jotenkin se ei niinku asenna oikein sitä. En tiiä, se on vaikea tietää oikeesti. Mutta joo. Nyt on kasattu autoa hetki, nyt lähdetään sitä käymään kiluämpäriä. Vaikka nyt tässä ei olekaan mulle mitään niinku suuntaa vielä semmoista... Määränpäätä, mutta pelataan silti eteenpäin tää. Niinku se ei veny normaalisti niin sanotusti. Ainakin nyt tänään eteenpäin. Mennä kuitenkin pitää kiluämpäri ja kilju... Pönttö pitää hakea kuitenkin tehdä kiljut. Ja sitten tuota... Autokin pitäisi pelissä kasata, kun mä vein se... Tilauksen teimolle ja aloitin kasauksen, niin... Ja sitäkin vois kasata ja... Näin. Nyt kiljuämpäri hakuu. Vaikka meillä onkin rahaa noin paljon. Älkää hämäytykö, se menee rahaa kaivoon hetkessä. Se voi olla yksi sakko, niin kaikki on kaivossa, kun ajetaan tutkaa. Ja sitten niin kun ruvetaan kunnolla mälläämään, niin oikeasti kaikki voi kadota hetkessä rahat. Ja kun mä tuosta kateen, niin mitä sakko olisi maksanut vielä. Elää tulee kylkeen, perkele mammutti. Elää tulee! Oh-oh. No niin, terve terve. Mikä lie mulkku tuo. Nyt en oikeesti muista, onko mä tein muuta maksanut sitä niinku laskua ja sitä ikkunaa. Mä rikoin ikkunaa. Niin, tuosta olettavasti 2,7 tonnia lähtee vielä pois. Meillä on 9 tonnia rahaa tällä hetkellä. Niin, se on paljon, jos sitä otetaan niin vaikka niinku... Auto-osat otetaan niinku kaikki nuo tunninkiosat maksettaa ja sitten maksettaa nuo akuut kaikki, niin ei mulla jää mitään rahaa. Mutta semmonen. Mutta joo, katsotaan se kohta kun päästään perille, niin tää muuta otetaan mukaan sieltä. No joo, saavutaan perille, hieno homma. Älä se mökki vaan odottaa. Jotenkin tää mökki ei niinku tuota kukaan ei käytä enää, siis ketkä tää peliä pelaa. Vähän kuin tämmönen turha. Tuo mökin kiuvas on niin paska. Niitä ei mitään muutakaan ole. Niitä ei pitää saada tänne mökille jotain niinku... Tässä vaikka taas saada toinen... Eikö katsotaanpa, saako ton toisen talon saisiko? Mutta saa niinku tonttia ois. Ja vaikka pari taloa tähän. Sitten talojen eteen aurinkotuoleihin niinku naisia makaamaan bikineissä sinne ja...
joku pontikkaukko tuonne nurkkaan. Se on niin tosi niin tämmönen... Tätä saarta voisi niin kehittää. Vaikka modien muodossa. Kyllä tää on tämä vaja tomehte. Tänne mahtuisi monta niinku mökkiä. Olisiko semmonen modi, joka niinku... Tämän koko saaren niinku tekis uudestaan. Vittu, tää olisi siisti muuten. Eli siinä nyt on katiska viety veteen huin vuoksi. Mummo pyytää kalaa taas kiimassa. Mä en tiedä, miksi kukaan sitä helvetti kalaa pyytää. Noin, siinä nyt on tuo. Onko täällä jotain tärkeitä? Otetaan päiväunet tässä, ei se mikään. Päiväunet vaan. Toivon mukaan mökki voi palaa, eikä se palaa. Joo, ei olisi hyvä, jos tuon voisi polttaa koko paska. Polttaisin heti muuten oikeesti. No tämä voi ottaa tuohon niinku perissä veneeseen. Raketin paskoja. Ei tälläkään niinku raketilla mitään tee, muuten kuin just niinku... Jouluaika, kun tätä paukutellaan uutena vuotta. Hitto, mikä mun hiiressä on? Joku roska, kun se ampuu alaspäin itse. Kaksi kertaa tätä jotenkin käynyt alaspäin. Enkä minä itse tehnyt sitä, kun se on hiiren laaserissa jotain paskaa. Joku karva tai joku tämmönen. Mutta no näin. No ammuttaa yksi raketti saatana. Silmät kiinni lapset, silmät kiinni. Ei vittu, se jää tuonne katoraja ja olisi nyt saanut ikkuna varmaan, olisi saanut vapahtunut paskaksi. Ei enää leikitä yhtään. Ei saa raketella leikkiä oikeesti. Kenen vaan vaikka näkö lähtee, kun leikkii. Leikki kukaan, eihän varmaan kukaan esiin kyllä leikki raketella enää ees. Varmaan uutena vuotta joo, lapset paukuttelee ja heittelee toisia raketeilla, mutta... Ei oo niinku semmoista kuin ennen oli sillä just. Ei tää niinku semmosia myynnissäkään näitä pienempiä paukkuja. Kaikki on jotain satana, tuntuu, kun ala on niinku kuollut. Eikä varmaan menee monta vuotta, kun kaikki kielletään ne paukut kokonaan. Eikö sitä tietenkin oo puhuttu, että on niinku... Ollaan monta vuotta ollaan kieltämässä ne. Itse asiassa niin tehoja on tiputettu niistä vuosia mittaan aina. Ja... No hei, eipä sen mua kyllä kiinnostakaan enää. Se aika on eletty, mutta tuli pahan mieleen tuossa raketista. Niin... Joo, palataan joskus vuoden päästä. Näin, sitä saavuttiin rantoon. Ja sitten lähdetään kiljun tekoon tässä seuraavaksi. Eihän kun ämpäri täyttää ja sitten myyvä, kun... Ne on sitten niinku aika myydä. Eli tämän jälkeen niin varmaan sit on... En tiedä, kannattaa kyllä lähteä kylälle pelemään, vaan kannattaa oikeesti kasata autoa. Ja nyt kerrankin niinku silleen... Nyt tässä alussa ollaan niinku rikkomatta kaikkea. Niinku nykyään on ollut tapana kaikki yleensä paskoa sitten. Mutta nyt tehdään asiat kerrallaan. Yksi kerrallaan liikana kilju. Annetaan nyt tämä täältä valumaan. Tää on niin se muuten tuo närikin alko tänään saakeli. Tää tuossa yöllä alko. Joo, onko se niin pitkälle nyt syksy tää närikin alkanut jo? Taitto. Miksi ei täyty tuo? No nytte. Vaikka ei jääkö nyt niin paljon kiinnostaa kuin vuosia sitten, mutta... No siitä on iso päivä kuitenkin, että se alkaa on. Ei mehua, mitä mä nyt ajattelen. Yksi, kaksi, kolme, ja neljä, ja viisi, ja kuusi. Kuka on niinku katsojen mestarisuosikki?
niin kuin joku soittaa muuten, hei. Tuleeko täältä joku mummo soittaa veikkaa, joka voittaa Stanley Cupin? Elää vitsailu, akalaa! No, voi vittu! Mutta kukahan se nyt voittas? Nämä on niin, just niitä vaikeita kysymyksiä, koska tälle yrittää lonkata nyt heittää. En ole tosissaan nyt niin paljon seurannutta liikehintää joukkojen välillä ja nytten. Viime kausikin olin seurannut sen osalta vähän semmoista sivusta kahtomista, niin nyt on vaan niinku paha sanoa kyllä. Kukahan se nyt ois? Se voi olla mäkin kukaan vaan periaatteessa. Tätä joku 15 joukkoa, että voisin napata muille yhtä mitään saumoja, mutta... Mitähän mä nyt heittäisin jatusta? Mikä olisi kova joukkue? Joo, tosiaan vaikka en sanoa mitään niin kuin minulta tässä niin kuin ääneen. Varmaan kun suomalaisjoukkue, kun Karoliina varmaan tulee mieleen. Mutta niin kuin sille voisi toivoakin, että voittais. En osaa niin kuin muuta sanoa kyllä. Kyllä Karolilla on kova joukko, kyllä mä sen tiedän, että ne on niinku suosikkia muutenkin, mutta... Ai, mitäs mä nyt piti tehdä? Varmaan tämä on laittanut sisälle. Ja ruppee se jäsi tulemaan tänne kohta pihalle. Ja sit oli tuo laitto. Kiristys. Eikö mitään vittua, eikö se ollut vitoinen? No ei näköjään ollut. Noin. Turha laittaa radio, koska tulee viriosana se tilauksena suoraan. Takapenkin voisi liimata tuonne kiinni. Jos tämmöistä niin nopeita laittaa tuonne kiinni, sen auto näyttää, että se on valmis melkein. Vaikka nyt tämä auto saattaa, ei tarvitse tulla ajamaan silleen niin ajamalla välttämättä. Koska tuo pysy on paljon parempi. Sehän voi hajota, että se on paljon kivempi, onko tämä joku tällä satsumalla. No mitä tällä satsumalla, jos mä vaan kasaan jotain, että pitää keksiä, mitä tehdään sitten. Laittaa ton toisenkin, tai viimeisen penkin kiinni myös. Niin vaihtoehtoja on suskihomma. No se yleisin, sitten on kiihdyskisa. Joka vasta tavallaan tehtiin. Missionpä kisa tehtiin kiihdyskisaa. Jopa se onnistukki silloin. No niin, niin. Niitä olisi tietenkin ralli, mutta rallihan on semmoinen paska kyllä. Niin minun mielestä ralli on yksi pelin turhimpia juttuja. Vaikka se kuuluu tähän sen kovalla tavalla joo, mutta... Jotenkin näppiksi jotenkin niin epäreilu ajaa sen. Mä en verrattuna rattiin. Se on jotenkin niin epäreilu, että ei se ole mitään järkeä edes. Vähän samaa kai istutaan formula-peliä ja snappiksellä, jolla on vaikka toisella ratti. Ohje, no mitään järkeä. Otat satanulla pataa, ihan sataa varmasti. Ellei ratti kuski ihan paska. Niin kuin näppiksellä saa mitään tuntumaa tuohon tiehen. Vaikka kannattaisi kaikki alusta, kaikki kuntoon. Iskarit kaikki, ei se ole mitään tuntumaa tuohon tiehen. Joo, auto rupeaa näyttämään kuitenkin autolle. Mä oon siinä tutustunut, että mä oon kasannut tää autoa. Vaikka tämä onkin tämmöstä niinku paskahommaa tavallaan. Mutta on kuitenkin sen tehnyt koja, että tässä jatkaan koko ajaa. Meillä on mutta radio esimerkiksi nyt on batterita ollenkaan. Oho, pysyä kyllä. Tässä se tuossa reiästä lähti tuolla läpi. Aika hieno. Noi. Nyt onko saattu autolta jonkun verran? Meillä voisin laittaa jotain kiinni. En tiedä jaksenko laittaa. Mä viettän ne niinku valmiiksi. Tämmöistä hanttihommaa, että vois mennä muuten nukkumaankin kyllä. Käyn herättää joilla jokke soittaa, en mä kyllä lähde kuskaamaan sitä. Nyt tähän se vietely jokkeen kyllä kuskataan välttämättä ollenkaan.
Sekin homma vasta hoitaa. Ja nyt mä oon tästä vasta SM:n paskahomma. Ei vittu, mä teet virheen taas. Niin se ei eka päivä, ei oo mitään valoja kämpässä. Herättelin yöllä, niin ihan pilkko pimeä täällä. Julissa näkyy tuossa. Tässä on tämä... täällä on valo, jes! Huhhuh, kiitoksia, hyvää. Mutta kyllä paljon hyötyä on. On sitä vähän hyötyä, no niin. Sitten kuselle, mihin kustaa. Mä paljon saa niinku, jos mä kusen tähän. Jos niinku jakson loppukävisi, mä kusen tähän niinku sulaketauluun. Katsotaan kuolenko. Mä otan vähän enemmän tota... usipalkkia täältä. Eli jos nyt mä kuolen... niin ensi hevi, tai ensi hevi, kun ensi jakso alkaa kuitenkin kottoa sitten. Tämä on paljon testi tähän loppuun. Tähän voi kuolla. Voi kuolla myös, kun kuset puhelimen, mutta se ei ole välttämättä varma juttu. Katsotaanpa. Saanko mä valon tähän? Eh. Täällä nyt kuitenkin niinku virta liikkuu, niin kun näette, mitä se tuo... oh, vittu, kyllä se vittu tasa-aika, ei hui saatana! On semmoista, jos tuo kiekko pyörii. Sittenpä mahti paskat housu. Mutta mä en tiedä, että tuo on kodinkone tuo. Sulaketalo on kodinkone. Mies kuoli virtsat tuon kodinkoneeseen. Mikähän kodinkone tuosta? Onko joku pyykinpesukone vai? Joo. Mutta semmonen. Hyvää biisiä antaa soja, mutta kiitoksia kaikille ja... nyt tän save-idea on se, että pelataan nyt jakso kerrallaan. Tälleen satunnaisesti. Ei tule välttämättä huomenna yhtään mitään. Sitten kun mä keksin tavallaan sen keskitien tai kultaisen langan löydän, mitä mä tein, niin sitten mä... millä pystyn pelaamaan päivittäinkin. Mutta joo, kiitoksia ja hyvää yötä ja... älkää kusku kodinkoneeseen, heippa!